Tässä oli aika mun mielestä semmonen pitkäveteinen leffa kuin Tora. Eli että, ja tää kestää 2 tuntia 19 minuuttia. Ja valmistusvuosi on 1970. Et mitä mä nyt leffasta sanoisin, että tää oli kyllä... Aluksi näytti, että onko tää kuinka hyväkin leffa, mutta sitten kun tätä oli yli joku puoli tuntia kattonut, niin sitä alkoi tuntua, että eihän tässä tapahdu mitään tässä elokuvassa. Oli niin pitkäveteistä, ja sitten kun oli kattonut vielä pitemmälle, niin eihän tässä tuntuu, että meinaa jo nukahtaa tän elokuvan aikana. Kun on niin kuiva, ei tässä tapahdu mitään. Sitten kun leffa melkein loppuun pääsi, niin sitä alkoi tapahtua lopussa vasta. Siinä sanotaan nyt melkein puoli tuntia ennen loppua, niin rupesi tapahtuu tässäkin leffassa jotain, mutta yli tunni melkein sen loppuun asti oli niin kuiva, ettei oikein mitään mennyt tapahtua. Että vaikka tässäkin sanotaan, että taisi kuinka hyväkin leffa, niin ei oikein muhun ei uponnut, ei, tähän ei päässyt mukaan tähän leffaan, kun tuntuu, ettei vaan... On mitään toimintaa tässä sotaleffassa, vaikka sotaleffassa yleensä onkin on oikein kunnolla toimintaa, mutta ei tässä oikein mitään, mutta lopussa sitten, no sille tulee plussaa sille lopulle. Että elokuvan loppu saa kyllä hyvin niin kuin saa plussaa, että hyvin toteutettu loppu oli tässä ja niin kuin kaikki oli niin kuin hyvin tehty tähän, vaikka tämä onkin 1970, niin hyvin oli tehty tämä leffa, mutta muuten mä annan tälle leffalle 2/5. Joo. Oli aika kuiva mun makuun tämä leffa. Eli Tora. Et jos joku tämmösen aikoo kattoo, niin kattoo, jos tykkää. Mutta ei uponnut muhun. Eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.